pitää voida keskustella, mutta mä haluan sen sanoa, että mä kävin niinku teidän kanssa juttelemassa tästä asiasta, niin se on 2010 yritettyä lakiesitystä laittaa eduskuntaan, että ei olisi tällaista niinku 600 € tänne ja näin. Ja me ollaan pyydetty Arhimäeltä audienssia, joka ei näköjään toteudu. Hän ei haluta tavata tämän asian tiimoilta. Ei se nyt mene ihan niinkään, että niinku yksi artisti niinku yrittää muuttaa koko niinku systeemiä ja järjestelmää. Että mä teen musaa ja that's it. Arvo. Vai onko? Kyllä, varmasti kyllä. Niin. Hei, tähän Arhimäkeen mä haluaisin esittää jatkokysymyksen, että ootko pettynyt siis tästä, että Totta hän kai ei mä oteta? Ja Mitä sä sä luulet? Totta kai uskon, mä että oon. olet, mutta mitä sä olisit toivonut, että hän olisi? Minkälaisen kannan? Ihan olisi ollut kiva mennä edes niinku sanoa, että moi, että tää teollisuus tuo aika monta veromarkkaa myös tälle valtiolle. Ja me ei näköjään saada mitään vastinetta niille. Esimerkiksi niinku, jos mä vaikka saisin lapsen joku päivä, niin mulla ei mitään niinku äitiyspäivärahaa olemassa. Ellei mä sitä itse itselleni hoida. Mutta myöskään muusikkoja ei oteta yrittäjinä sitten vakavasti Suomessa. Aika järkevä ratkaisu. Että sen takia mä voin lähteä tämmöisen henkilökohtaisen viestin sinne päättäjille. Ja ennen kaikkea myös Arhimäelle, että on olemassa tämmöinen sanonta, että sä voit olla somebody tai sä voit olla nobody. Ja mun mielestä nyt sun kannattaisi käyttää sitä mittaria katsomalla siihen peiliin ja miettiä, että mitä sä haluat olla sun oman kansan edessä. Ja nyt lähti terveiset sinne. tehdä tähän asialle jotain, laittaa se kuntoon. Hienoa, lähti terveiset Arhimäelle. Otetaan tähän keskusteluun mukaan vielä yksi näkökulma. Inni, ole hyvä. Joo, kiitos.